Joko mä kerron? Kerronko mä nyt? Yrityshän on saanut alkunsa siitä, että isä alkoi ajaa sorraa 50-luvulla, mitä me emme ihan muista. Mutta heti kun kynnelle kyettiin, oltiin mukana. Sitten ajettiin puita, alettiin ajamaan 70-luvulla. Puutavara-autolla ajettiin sitä 28 vuotta. Silloin kun ajettiin puutavaraa, niin ei mennyt kaikki niin kuin Rompsassa, eikä mene tänä päivänäkään. Sitä on turha luulla. Tämä on raakaa työtä, ja niin oli silloinkin. Ja niin kävi silloinkin, että yksi yö Rokuan tieharsa kuski kerkisi vetä pois, mutta eväsreppu jäi autoon, että kaikki meni tulipalon mukana. Sitten ruvettiin auraamaan mettää puskukoneella muokkaamaan 18 vuotta. Ja tässä on niitä puskukoneella maanmuokkausta. Tämä oli, saa sanoa, raskasta työtä, eli veettiin tuommoista uraa, mihin istutettiin puut, mutta ei me istutettu vaan asiakkaat tai metahoitoyhdistys. Sitten on ihan normaalia messukuvia, eli siihen liittyen, mitä me silloin tehtiin, ajettiin puita. Eli näin se käytiin ennen oventekua näillä messuilla oppimassa ja uutta tekniikkaa tutkimassa. Ovia on tehty nyt 32 vuotta tänä vuonna, tulee täyteen. Ja oventeko alkoi siitä, kun tämä halli rakennettiin 89, niin me haimme ovityyppiä ja me ei löydetty oikein mieluista siihen aikaan. Oli tätäkin mallia, mutta se oli järjettömän hintainen, siis se oli kallis, niin me päätimme tehdä itse. Ja telalappulla painettiin ensimmäiset ovet, sama systeemi tavalla kuin nyt, paitsi että on se täysin muuttunut. Ja sitten kun kävi automiehiä, asiakkaita meillä tässä hallissa, niin he halusi samanlaiset ovet. Me rupesimme sitten miettimään, että me ei kaupattu kellekään, mutta me tehtiin koko ajan ovia. Ja sitten kun me yhtä aikaa ajettiin puita ja vuokkasimme metsää, niin me päätimme sitten, että me keskitymme vain oventekoon, sillä huolehtimista oli liian paljon. Tässä on halli uutena. Pihatöitä on paljon vielä runsaasti tekemättä. Herkästi kerää sitä tavaraa, kun yritys toimi monella alalla. Niin kuin sanottu, niin ei se aina mene ihan ruusulla tanssimiseen, niin ei se mennyt tässäkään. Eli yksi asiakas löydettiin auton takaa kaarella. Olikohan muistaakseni joku epilepsiakohtaus. Niin kukaapa muu kuin Sepe. Eli velipoika on kanssa Sepe, niin kyllä siitä on ollut monessa hommassa apua. Ja niin oli tässäkin. Ja tämä päättyi onnellisesti. Siihen aikaan, kun ei ollut yhtään myyjää, rouvan kanssa käytiin messuilla viikonloput. Ja sinne pystyttiin irtokehikko, mihin pantiin ovet. Eli kyllähän tämä hyvin tunteellinen kuva on. Rouvan kanssa kahdestaan messuilla. Mentiin ihan sillä, että ovessa oli tarra, mikä myi sitä kautta ovia. Nyt meillä on ollut myyjiä se vajaa 10 vuotta ja ollaan 4-kertaistettu liikevaihto. Kyllähän Vintorin ovet on kehittynyt aivan sanoisiko järkyttävästi, eli lukkolaitteet on muuttunut täysin, noususaranat on muuttunut, moottori on täysin oma, että kyllä se on siitä ensimmäisestä ovesta tähän päivään muuttunut täysin. Periaate on sama, koska se on todettu hyväksi. Joo, meitä on ollut tässä yrityksessä mukana isä ja 3 veljestä. Tänä päivänä on 2 veljestä ja kummallakin 1 poika mukana yrityksessä. Kyllähän meillä motto on, että pitää luottaa. Se meillä on, eli asiakas luottaa meihin ja me asiakkaaseen. Se on meidän mottomme. Se on karkeasti se historia, mihin on tultu.